No niin. Täälläpä sitä ollaan ja koulutus alkoi maanantaina ja siinäpä sitä ollaan istuttu nyt 3 päivää jo ja se on tuolta 9 aina tuonne 3-4 kestää ja täytyy sanoa, niin kyllä se niinku istuminenkin, niin minä en niinku ymmärrä, että ne istuminen voi olla niin raskasta, istut. Se on jotain niin puuduttavata vittu. Minä olen varsinkin semmonen, että minä pitää sitä tekemistä olla, ei pystyisi olemaan paikalla. Ja se työkki pitää mulle siksi, minä just olen kiinteästi huolta, että minä siinä saa touhuta hirveästi. Ei minä pysty olemaan, että minä olen paikallaan vittu. En tiedä kauanko sitä saattaa mennä, ehkä 2 viikkoa, maksimissa vielä 3 viikkoa sitä teoriita olla. Ja sitten alkaa ne harjoittelujaksot, mikäli sitten löytää sen paikan ja näin. Mutta nyt on kyllä niin kuin ajankäyttö on muuttunut ihan täysin, että kun videotahan ei tule nyt joka päivä, ei varmasti, ja editointi ei niinku kiinnosta, nyt ei päätty kekkää. Ja nyt kun istut päivän tuolla, sitten tulet kotiin, tai menet salille, sitten tulet kotiin, sitten pitää lapsia hakkea pojosta ja näin, niin kyllä se, niinku se aika on niin aika, ei sitä vaan ole enää samallaan. Ja ei hirveästi niinku päivän jälkeen kiinnosta ruveta editoimaan mitään videota, tai eikä tuossa päivän aikakaan, ei mulla ole kamera edes mukana, että ei siinä niinku, ei hirveesti kiinnosta kyllä kameralle puhua. Mutta tämmösiä kuulumisia nyt pystyy tekemään raakana vetelemään ja sitten tietenkin vielä en tiedä viikonloppuna. Sitten haluaa ehkä olla omissa oloissa. Mutta suompi nähdään nyt. Sitten paremmin kuin sitä työtä. Se harjoittelu sitten saattaa enemmän olla, että kun se sinne semmosen liikkuu ja touhuta, niin sitten voi vähän muuttua. Minä olen tosiaan niin tuonne kurssille nyt nuori. Elikkä siellä on sanottu, että keski-ikä varmaan 40 pieni, 50 taitaa olla vanahi. Ja Iisalmessa on 14. 14 on ja Iisalmesta on joku 3 vai 4 on. Loput on muualta sitten on vaikka mistä, Järvenpiästä, kun siinä oli niin Kaakkoa sitä porukkaa. Ihan monen kymmenen kilometrin piästä. Että jännä. Ja kuitenkin aika vanhempi porukka, että ei ole mitään nuorta. Että minä olen nuori ja minä olen 33, niin siitä voi pietellä sitten se ikähaarukka. Mutta. Eikä siinä. Mitkä tuommoiset niin aamuherätykset, ei nyt mikään ongelma, että minähän nyt muuten niin herreillä on aikaisin. Siinä ei ole mitään, että tuosta on käpsytellyt aina käveillä koloisin. Tuolla on ollut aamukki semmonen mukava kävee 3 kilometriä on 2,8 tarkalle. Minähän tullut päivä hyvä kävelki, kun ei sitä vettä. Emäänällä on sitten aato, kun se lähtee, sitten aina emäntä lähtee, mutta siis päivällä sitten myöhempään töihin ja vie lapset ja minä sitten tulen sieltä ja sitten tuossa haen ja näin, niin mutta Aatu on sähän nyt ja Aatu, että tuommoisen matkahan kävellyy. Että se on matka eikä mikään. Minäkin kun olin sitä asiassa, kun mulla asui tuo niinku, se liikkuminen semmonen homma, että silloin kun minä olin Tampereella olin töissä, niin minä möin Aatun sen takia, koska minä en kerennyt. Siinä on niin pitkiä ne työpäivät siinä myllerin hommassa, että ne kesti saattaa kestää itä 8, niin minä möin Aatun sen takia pois, että minä saan niinku sen liikunnan ottaa sitä. Menin pyörällä töihin. 15 kilometriä sivuun. Talavella oli aina pelikihalliset vielä, kun oli 30 pakkasta. Mutta minä tein semmoisen ratkaisun, kun ei siinä ei kerrota kaikkien kerinyt mihinkään. Eikä ilta 8, olit aamu 8 ja ilta 8 töissä, niin ei sinä jaksanut ennen lähteä yhtään mihinkään. Niin se tuli sitten se liikunta siitä työmatkasta. Kyllä se nyt sinä itse työssäkin saa aika paljon liikkua ja tuolta, mutta kaikkea tuommoista, mutta tässä kyllähän tuossa kiinteisellä tuommoisessakin varmaan aika tavallinen talavalle kaikkea lumia, jos joutuu
lumitöitä ja kolaparissa heilumma sun muuta, niin kyllähän sinnekin sopii sitä aika paljon varmaan sitä liikuntaa, mutta en sota ihan joka päivä varmaan sitä salille käyvä, mutta kyllä sillä nyt tullut käytyä, kun se on pienen. Siinäpä sen näkee sitten. Mutta ei tässä tämän kummoisempi pieniä kuulumisia nyt. Ja näin ikäästi. Katsellaan tässä. Mitä aika tuo ja näin. Mutta niin kun istuminen on puuduttavata. En haluaisi istua paikoillaan. Mutta kun on pakko, niin on pakko. Silloin vittu istutaan. No tää niin, ja siinä täytyy sanoa, että tuosta teoristakin siinä nyt aika paljon semmoista turhanpäiväistä niinku semmoista niinku, että mietitään nyt kaikkea semmoisia niinku mitenkä töitä, mitenkä soitetta ja kaikkea tämä, että minusta ne on niinku semmoisia, että jos miettii nyt tota ikähaarukkata ja kaikilla on nyt niinku työhistoriata sieltä sun tieltä, niin jos miettii niinku sitä ikähaarukkata, jos ei niinku näihin ikkiin, että minkä ikäisiä kukki on, jos ei siihen ikään mennessä nyt osaa sitä puhelua tehdä ja soittaa työpaikalle, niin kyllä minusta silloin kannattaa hakea Tiimorista kansia ja ruveta keräämään postimerkkiä. Ja on tuomaan kaiken muu ollut. Että minusta pitäisi tuommoiset nyt aikuisen ihmiset tuossa päivänsä levät asiat jätte pois. Että tuota, kyllä nyt jokainen osaa nyt vittu ottaa sen puhelimen kättä ja soittaa. Ja sekin kun on mukaan niitä mukaan niin tähtitiedettä nyt, että se soittaminenkin, että kun se pitää olla niin tarkkaan suunniteltu, mitä sanoo. En minä tiedä. No, näillä mennään ja sillä sipuun. Hei hei kaikille. Hei hei.